Olet osallistunut tuohon meidän nettikurssille Yhteyshiljaisuudessa myöskin. Vähän niin kuin siihen liittyen tuohon edelliseen, kun puhuttiin messistä, niin miltä susta tuntui, kun mess alkoi toipumaan? Mitä niin kuin erityisesti jäi mieleen? No ensinnäkin jäi mieleen se, että mä oon oppinut tosi paljon siitä, että mun ajatusmaailma on silleen vähän muuttunut, että mä oon aikaisemmin ehkä enemmän ajatellut osteopatiaa semmosena, ehkä vähän jollain tavalla enemmän niin kuin tuki, niin kuin, tai silleen, että niin kuin ontumiseen tai jäykkyyteen tai just, että näkee, että koira ei ole jossain tietyssä liikkeessä tee niin kuin normaalisti tietää, että nyt täytyy käydä hoidattamassa, vai jotenkin enemmän sen fyysisenä niin kuin apukeinona sille koiralle. Mutta se on kyllä muuttunut ihan totaalisesti, kun jotenkin on ymmärtänyt sen kokonaisuuden ja sen että mikään osa ei ole erillinen toisesta, vaan kaikki on niinku yhtä kokonaisuutta. Et se kokonaisuudesta, niinku, se koko se ajatus siitä on muuttunut ihan tosi paljon. Sitten se, että on ruvennut, mä tiedän, että mä oon suht hyvin mun poikia pystynyt lukemaan koiria aikaisemminkin, mutta kyllähän tämän myötä on oppinut vielä enemmän jotenkin reagoimaan kaikkiin, että jos koiran käyttäytyminen niin kuin muuttuu tai se ei tee niin kuin se normaalisti tekee, niin siihen on joku syy. Että ne on kuitenkin aika semmoisia tapaeläimiä ja ne tekee niin kuin, nehän tekee kaiken oikeasti niin kuin melkein joka päivä samalla tavalla niin kuin semmoiset niin kuin arkiset asiat. Onko nämä semmoisia asioita, että niitä voi oppia kuka vaan sun mielestä? Mun mielestä joo. Kyllä. Jos on niin kuin hereillä, jos on katsoo, mitä se koira tekee. Kyllä. Jos oikeasti niin kuin on siellä, vaikka siis ihan semmoisessa arkisissa, että lähtee koirien kanssa lenkille tai tulee sisään tai pyyhkäisee niin kuin jalkoja. Ihan kaikessahan niillä on niitä juttuja, mihin on tosi tottunut, että ne tekee. Jos ei ne tee niin kuin ne normaalisti tekee, niin siihen kuuluu niin kuin reagoida mun mielestä. Ja sen niin kuin Mess on ehkä opettanut mulle vielä selkeämmin, että niin kuin sanotaan, että vielä pienempiin signaaleihin osaan reagoida tänä päivänä kuin aikaisemmin. Kyllä, tuo on hienosti sanottu, koska koirat antaa niin paljon signaaleita kaikenlaisia. Miten pieniä me voidaankaan, en tiedä, mutta varmaan vielä pienempiin kuin me edes tiedetään. Kyllä. Sä lähdit tuolle meidän Yhteyshiljaisuudessa kurssille mukaan. Mikä sai sut lähtemään mukaan tälle kurssille? Se oli mulle itsestäänselvyys, että mä lähden siihen mukaan. Mä oon jo aika vanha ja mä oon jo tehnyt kaikenlaisia juttuja elämässäni ja musta tuntuu, että mä oon tosi iloinen siitä, että mä pystyn vielä innostumaan jostain asiasta. Se on mun mielestä ihan tosi siistiä. Ja tää on kyllä semmoinen, mitä on saanut mua innostumaan. Mun mielestä se on ihan tosi mielenkiintoinen ja mä opin koko ajan lisää. Se oli mä oon yli 20 vuotta tehnyt tätä. Mä edelleen innostun aina, kun mä... Kyllä. Niin mun mielestä se oli ihan niin kuin selkeä asia. Se on loputon innostumisen lähde, koska me ei voida ikinä oppia riittävästi näitä asioita. Se on Hei, mitä sä koet, että sä oot saanut tältä kurssilta? Onko joku tietty asia ollut ihan erityisen merkityksellinen sulle? No mulle päällimmäisenä mun mielestä on edelleen se jotenkin se niin kuin kokonaisuus ja se, että miten pienellä asioilla me pystytään vaikuttamaan asioihin ja miten paljon enemmän niin kuin läsnä me pystytään olemaan niiden koirien kanssa, jos me siihen niin kuin ryhdytään, jos me sitä niin kuin tehdään. Et kyllä semmoinen, mä oon muutenkin aika niin kuin herkkä ympäristöön ja herkkä niin kuin koiriin ja niin kuin koen jo paljon, mutta mä oon saanut vielä enemmän niin kuin tietoa ja ymmärrystä, miksi mä koen tai miksi mä tunnen jotain tai miksi mulla tulee jostain joku olo. Niin se on. Koet sä, että sä oot oppinut lukea koiria just sen kautta paremmin? Tämä on hyvin johdatteleva kysymys, koska joo, kyllä. Mutta sen mä periaatteessa tuossa niin sen Messin tarinassa jo niin kuin, tavallaan se on yksi niistä isoimmista asioista, mitä mä luulen, että mun kuuluu niin kuin oppia. Kaikkien koira-ihmisten ehkä kuuluisi oppia. Kyllä. Minkälaisille ihmisille sä suosittelisit tätä kyseistä
yhteyshiljaisuudessa kurssi? No periaatteessa niin kuin ihan jokaiselle, joka haluaa niin kuin ymmärtää enemmän ja niin kuin antaa koiralle enemmän ja niin kuin ymmärtää siitä koiran niin kuin signaaleista ja viestittelystä enemmän, mutta ehdottomasti ainakin niille, jotka niin kuin treenaa ja kilpailee ja näin. Että vaikka ihan siis jokaiselle, mutta niille se on mun mielestä ihan todella iso apu. Et mä itse koen, että se koko se osio, missä puhutaan niin kuin kilpailukoirien virittelystä ja palautumisesta, niin ehkä se palautuminen on mulle niin kuin semmoinen todella tärkeä osa. Kyllä. Me treenataan paljon, me vaaditaan koirilta tosi paljon, niin vähintä mitä me voidaan tehdä on se, että katsoa, että ne on kunnossa. Meillä on niin kuin oikeutta vaatia niiltä, jos ei me tiedetä, että ne on kunnossa. Plus sitten, että sit pystytään auttamaan sitä palautumista, kun ensin pystytään lukemaan koiria ja sitten pystytään niitä vielä käsittelemään. Kyllä. Ja se on ehkä semmoinen asia, mitä mä niin kuin ajattelin, että ei edes ole ehkä mahdollista, mutta on se. On se, kyllä, se nimenomaan on. Ja koko ideahan on lähtenyt siitä, että mä oon itse yli 20 vuotta tietysti tehnyt tätä ammatikseni, niin mä oon vahvasti sitä mieltä, että on paljon semmoisia asioita, mitä kuka tahansa kiinnostunut pystyy oppimaan ja omaksumaan. Että osteopatiahan ei todellakaan ole mitään salatiedettä, se on ihan väärä. Ei se ehkä nyt enää olekaan, mutta se on ehkä semmoinen, se on vähän semmoista niin kuin mystistä ollut ehkä. Kyllä. Että moni käyttää koirat hoidossa ja näin, mutta ne ei ehkä kuitenkaan ymmärrä, mitä siellä tapahtuu ja näin. Ja totta kai se antaa paljon enemmän itselle, jos ymmärtää jotain. Nimenomaan. Ja tietysti ei tarvitse. Sen takia me ammattilaiset ollaan, että mehän tehdään se työ. Mutta kyllä se antaa itselle tosi paljon enemmän kuin vähän niin kuin ymmärtää ja vähän niin kuin osaa paremmin katsoa ja niin kuin ehkä osaa vastata sen koiran tarpeisiin paljon paremmin kuin vähän ymmärrystä on. Ja se on kyllä, se tulee siitä kurssista ehdottomasti. Kyllä, kiva kuulla. Kyllä. Krista, sydämellinen kiitos. Että olit täällä meidän ilona ja saatiin kuulla oikeasti ihmiseltä, jolla on kokemus, valtava kokemus ja osaaminen näissä asioissa. Niin tämä oli itselle myös hyvin antoisaa. Kiitos Krista. Kiitos.